Hei, tässä aamupalalla on hampaaton läski ja minä kun en sienistä tykkää, niin siksihän tällainen täällä olisi. Tämmöinen savuhoven paskafunko metsäsienistä. Joo, ei kyllä kuulosta ollenkaan hyvältä. Tässä minä sitä mikrossa lämmitin ihan itse. Tuoksu ei ainakaan ole minun nekkuuni hirveän hävi. No, kokeillaan maku. Maistuu ne sienet. Sienistä on ainoa, mitä pystyy syödä, on herkkusieni. Yksi kautta viisi. Ei mene alas. No, tietääpä olla ostamatta tämmöstä. Koska. Jotta hei, ruoka ei olisi liian terveellistä, niin olisihan pieni tämmönen kotisimo. Oi, tekemässä se hypö. Nonni, oikein hyvää aamupäivää vaan kaikille. Se on morjes.